niin, nyt mä kumoan kaikki teidän ajatukset, jotka luulee, että tytöt ei osaa pelaa Fortnitea. No niin. Mutta mä en osaa pelata muulla kuin tuolla, sit ihan tiedoksi vaan. Entä joo, ja mä näytän nyt vähän oudolta. Mä näytän ihan samalta, kun mä näytin. Kun mä näytän oudolta, ottakas. No niin, nyt mä näytän paremmalta. Okei, no niin. No niin. Ja mä en oo sitten pro pelaamaan, tai mitenkään. Mut kyllä mä oon ainakin yhden kerran voittanut Victoria Royalin. Ihan oikeesti. No! Ei! Mutta joo, mä lähden tänään Serenaan. Mut juup. No niin, siis tää kone on pikkusen huono, se on pystyy pyörittämään kaikkia muita pelejä paitsi tätä niinku sillä vauhikkaasti. Tässä vähän kestää. Ja sinne se kiituri lähti. No niin, what? Jota tekee vähän väliä tälleen. Onko tuolla on jotain? No voi passi. Mitä? No niin, kuole toinen. Onko ei täällä ollut kauheasti mitään hyvää luuttia? Mä katon tosta noin. Ja mä en oo sitten oikeesti hyvä pelaamaan. Niin, se kuulee, ettei hyökkää mun kaverin kimppuun. Ei helve. No niin, mihin se jäi? Ei he. Kuten huomaatte, mä en osaa. No niin, tulis jo sen kaveri. No niin. Voitko Iiku tulla auttamaan mua? Kertokaa, että miten pääsee pelaa Suomi-serverille niinku oikeasti. Koska minä haluan pelata Suomi-serverille. Ja mä en varmaan nyt enää pysty tulla. Voiko ne niinku voittaa ihan yksin tän pelin vai? That's so crazy. Oho. Painan vähän välillä tuonne mut nyt mä pelataan sitä mitä mä osaan. Okei, no niin. Joo, ei pelata nöötöitä. Me pelataan Fortnitea, piste. Ja jos mun ääni kuulostaa jotenkin, että mulla on yskää, niin mun kurkussa on vähän limaa. Ja nenä takassa. Onko lukeri? Ja alkaa kysyä siis. Mä en tiedä Fortista mitään. Mun kaveri tietää paljon paremmin kuin minä. Ihan oikeasti mä oon ihan oppikirjaimellisesti Fortissa. Mut joo,
Mä taidan lopettaa siitä vaan ja tuu tänne mä halutaan siitä. Okei! Blitz Royale. Ja sama vaikka mä lähinkin aikaisin, mä pääsen tälleen vaan nopeammin. No mihin se mun Fredo jäi? Se jäi tonne nähtävästi. Tuolla on pyssy. Ei hemmet, joutuuko se jo nyt tappeluun? Ei nähtävästi joutunut tappeluun. Joo, sillä ei oo mitään hyvää luuttia, mä käyn nappaa sitä tän arkun. Mitä hem? Siis eiks mä ampunut? Ihan oikeesti. Voiko niinku se mun Fredo tulla auttamaan? Jo tällä HP-määrällä mä en pääse mihinkään. Ihan oikeesti, miten mä häviän? Kertokaa, että ootteko te käynyt Serenossa? Mulla on tehokkaampi asia kuin sun. Hähä, ota alla. Blitz Royale. Mitä hemmettiä? Miten mä pystyn olla näkemään tänne? Ei hemmetti. Miten mä koko ajan muutun näkemättömäksi, kun mä juoksen? Oi, tuolla on mun kaveri. Ai, mun kaveri delas. Kuinka kauan se on sit pelaamaan? Mä oon huono. Onko missä se mun Fredo on? Onko se on tuolla? Mulla on nähtävästi kiire. Hei kuule, sä et ammu mua, kuka siellä nyt ikinä ampukaa. No, en mä järjellä selvä. Pelastasin mun Fredoa. Kertokaa ihmeessä, että mitä videoita mun pitäisi tehdä paljon enemmän. Ihan oikeesti, miksi täältä ei tuu mitään hyvää luuttia?
alkoi nyt ainakin kestää kauan. Ei hemmetti, tuolla on toi ase. Jos mulla olisi ollut toi ase, mä olisin voittanut kirjaimellisesti. Mut kyllä toikin ihan hyvä on pelaamaan. Okei. Okay. No, mitäs me sitten muuta pelattaisiin? Pelattaisiko jotain muuta kuin Blitzarillia? Joo, mä tiedän, mä oon ihan noobi pelaamaan. Hei nyt, hei ihan oikeesti. Nyt loppu. Ihan oikeesti. Nyt loppu. What was that? What is this? Okay. What is this? Oh my god. What is this? Ah! Se melkein murskas mut. Banana! Siis, kuinka monta mä oon? No, mä tapan tuon kohta kuitenkin.
No 4 ja ihan hyvä. No melkein voitin. Ja yksin. Et kyllä mä oon aika hyvä varmaan. Ja kyllä toi on aika hyvä pelaamaan. No, tää video varmaan alkaisi olemaan tässä. Elikkä muista tykätä videossa, painaa tilausnappia kello päälle ja katso mun joka ikinen video ja sitten mitä maailman isoimman video, mitä te ette ole ikinä nähnytkään. Okei? Okay? Hyvä! Ymmärsitte? Okei, no niin. Mut joo. Painakaa sitä tykkäystä. Ja jokaisen video ymmärrättekö. Mutta se alkaisi olla varmaan. Bye bye!